Aloitin ammunnan joskus yläasteella, mutta meillä oli ala-asteen kutosluokalla semmoinen talviurheilupäivä ja siellä sai testata eri lajeja ja yhtenä lajina oli sitten ammunta. Se oli kylläkin ilmapistooli, mutta kuitenkin ja siinä oli viiden laukauksen kisa ja minä sitten voitin sen ja oli hienoa, kun voitti varsinkin kaikki pojat. Sitten minä sanoin kaverille Riikalle silloin, että tätä minä haluan tehdä ja siitä meni sitten pari vuotta ja minä mentiin ampumakouluun. Hieno matka, en vaihtaisi pois, vaikka tässä on joutunut miettimään, että ammunnasta ei sinänsä saa sellaista hyötyä, mitä muusta normaalista elämästä saa, mitä jos kaikki normaalit kaverit on elämänsä tähän asti rakentanut, niin ne tuntuu vähän vanhemmalta ja aikuisemmilta kuin minä, mutta en vaihtaisi silti pois. Niin hienoja kokemuksia, että niitä ei voi mitenkään rahalla edes mitata. Onnistumiset totta kai, mutta myös sellaiset, että jos on mennyt reeneissä vaikka jo useamman kuukauden todella huonosti ja sit keksit sen jonkun asian, minkä jälkeen se alkaa toimimaan se homma, niin sellaiset onnistumiset kyllä on hienoja. Semmoinen analyyttisyys. Me koko ajan tuollakin, kun äsken ammuin tuota harjoitusta, niin mietin oman pääni sisällä, että miten me pystyn kehittämään tätä niin kuin jokaista laukausta paremmaksi. Ja että jokainen reeni on sellaista itsensä kehittämistä, niin semmoinen, se on kyllä mun vahvuus. Se on rytmitetty aika hyvin, että me on osa-aika töissä, joten me on yleensä aina joka toisen viikon töissä ja joka toisen viikon täällä Turussa tai sitten Tanhuvaarassa reenaamassa. Ja harjoittelu on intensiivistä ja just sellaista, että aivoja pitää käyttää todella paljon. Vuodessa on mennyt eteenpäin mun asennot, että nyt ei tarvinnut alkukaudesta lähteä niitä enää ränkläämään ja muuttamaan, että ne oli viime kaudesta todella hyvät. Niin se on kyllä auttanut tosi paljon, että on päässyt heti alkukaudesta lähteä reenaamaan niillä hyvillä asennoilla hyviä laukauksia. Nuorempana minä kävin pari kertaa jopa balettitunneilla, mutta ilmoitin äidille kyllä hyvin aikaisessa vaiheessa, että tämä ei ole mun juttu. Ja sitten minä olen harrastanut vähän pitempää ratsastusta ja miekkailua ja semmoista hanmuuduuta, semmoista täyskontaktilajia. Se itsensä kehittäminen. Että se, että näkee, saa heti sen tuloksen siihen tauluun, että oot se onnistunut vai epäonnistunut. Totta kai sen tällä tasolla ja tietää siinä vaiheessa, kun painaa liipasinta, että oliko se hyvä laukaus vai ei. Mutta sellainen, että pystyy niin pieniä asioita kehittämään koko ajan ja löytää koko ajan niitä virheitä ja jotain kehitettävää, mutta myös kokee niitä onnistumisen kokemuksia todella useasti.